No niin, se olisi hyvää iltaa. Joo, mä laitan teidät nyt siihen hetkeksi. Mä lukasen teille, kun mä sain 3 tällaista samanlaista korttia. Nää on SDPn kortteja, eduskuntakortteja. Eduskuntakortti SDP, SDP. Ensimmäinen kortti 5/5, niillä on 2/2 eduskunnasta. Paras, mikä paras onkas sitten. 2/2, joo. Sitten toinen kortti. Oliko mulla sakset mikrossa? Lue videolla. Bengalin tiikerit on 5/5,5. Sitten hyvää joulun ja lumen. Laita terveiset VT:lle ja tiikereille ja Niksulle. Lähti terveiset siinä. Siinä oli 3 kovaa. Korttia, kiitos korteista. 1, 2, 3. En tiedä, kuka näistä oli. Nyt on tullut näitä joulu... Mä en tiedä, onko nämä ihan joulusia, mutta kortteja tuli kuitenkin. Kiitos korteista. Kiitos korteista. Mutta joo. Kyllä se siitä. No niin. Sitten pitäisi postipaketti hakea. 2kin. Tuli taas kirje, että pitäisi hakea postipakettilappu tuli, että pitäisi hakea semmonen. Ja sitten pitäisi hakea yksi paketti tuosta läheltä ja yksi postipaketti. Niin. Joo, no se olisi sitten... Suihkossa kävin ja se olisi sitten viimeinen... Se olisi sitten viimeinen yö. Tämän pesukoneen kanssa. Eikö se ole hienoa? Viimeinen yö tämän pesukoneen kanssa viimeinen yö tässä näin. Ja sitten viimeinen aamupäivä tai aamupäivään asti. Sitten ollaan tässä hissukseen tässä näin tämän pesukoneen kanssa. Näin, nyt lähtee. Näin, viimeinen yö mennään tämän pesukoneen kanssa. On taivallettu matkaa ihan mukavasti yhdessä. Kiitoksia sinulle vain pesukone. Meikäläisen pyykien kiitän pesukonetta. Kun oot jaksanut pestä meikäläisen pyykkien näinkin pitkään, että yleensä pesukoneet kestää 5 vuotta, mutta toi on onneksi kestänyt yli melkein kohta 20, lähemmäs 20 vuotta aina, melkein sen 20 vuotta ja rapiat on pessyt pyykkiä toikin pesukone yllättävän hyvin ja nyt se alkaa olemaan vanhuuttaan, alkaa olemaan semmoinen, että ei kannata edes lähteä korjaamaan. Niin se on kyllä pesukoneelle ikä eikä mikään hyvä, että ne kestää 5 vuotta ja sitten pitää jo harkita jo uutta 5 vuoden jälkeen. Kun niissä on takuutkin vaan sen 5 vuotta, niin toivottavasti ne pesukoneet yleensä kestää sen 5 vuotta ja tollasta. Niin toi on hienoa, kun toi on toiminut ihan loistavasti. Pessy pyykit mahtavasti ja kaikki on ollut hienoa, niin se on hienoa. Täytyy ottaa sitä yhteiskuva pesukoneen kanssa vielä, semmoinen selfie-kuva vielä. Ja sitten kun se lähtee, niin sitä voi muistella sitten, että ahaa, oli sitten tommonenkin pyykinpesukone sitten. Joo, tämmöstä näin täällä. Ja se oli se hetki siinä. Kiitettiin pesukoneen, että se pesi meikäläisen pyykit. Ja täällä on vielä tämä. Mä ajattelin, että jos mä olisin lätkinyt tänään vähän näitä tuonne pussitellut, näitä tällaisia tänne. Näitä olisin tässä pussitellut aikani kuluksi ja laittanut noin tonne riviin ja sitten vähän lätkinyt ja näitä vähän harjoitellut pussittamista, mutta en mä sitten ajatellut. Sitten nyt mä sain vihdoista ja viimein, kun se jäi eilen niin pahasti kesken. Remontti loppui tossa hetki sitten, niin sain tämän katsottua tämän. 5 tuntia 48 minuuttia vuodelta 2003 tämmönen elokuva kuin Remontti. 12 osainen draama, komedia, avioerosta. Asko ja Sanna ovat eronneet. Asko pyörittää pientä olemassa olevan, oletaan taistelevaa remonttifirmaa ja tarjoutuu korjaamaan ex-vaimonsa Sannan hometalon. Suhteen piti olla jo surutomasti ohi, mutta
mutta remontin myötä he heräävät talviunestaan. Samalla nousevat päätään 10 vuoden avioliiton kivut ja riemut. Remontin käsittelee avioeroprosessia oivaltavuudeltaan, joka hakee vertaistaan suomalaisessa TV-fiktiossa. Remontti on parhaimmillaan hysteerisen hauska, mutta mitä pidemmälle sarja etenee, sitä syvemmälle avioprosessissa raastavuuteen se vie katsojansa. Tommi Korpela ja Niina Nieminen näyttelevät pääosaa hehkuen harvinaisen herkkyyttä ja luontaisuutta. Kolmas keskeinen rooli on Antti Virmavirta, suvereenisti tulkitsena työmies Kähkönen, joka niska on koetuksella Asko ja Sannan parisuhteen pienen näin remontti. Tänään kannattaa ihmeessä katsoa, suosittelen. Jos tykkää sarjasta, niin kannattaa katsella, suosittelen. Nyt se remontti on katsottu ja sellaista. Ja sitten odotan tuossa hetken päästä, kello on 9, niin tunnin päästä alkaa sitten Walking Dead ja se jää sitten tauolle. Viimeinen jakso tulee nyt ennen kuin se jää tauolle, toi Walking Dead, se on vasta 8 jakso, nyt on 16 osaa. Ja 9. kausi, 8. jakso ja 16 osaa, niin se jää sitten tauolle nytten. Ja jatkuu taas sitten seuraavan kerran. Mitähän se jatkuu seuraavan kerran? Siinä on pitkä aika sitten, kun sitä jatkuu. Sitten hetkinen se taisi. Mä pistin sen tänne itselle muistiin. Helmikuuta 2019 The Walking Dead jatkuisi. Silloin se jatkuisi sitten taas uudestaan siitä, mihin se jäi vuonna 2018. Mihin se jäi marraskuun 26.11.2018, mihin se jäi, niin se jatkuu sitten silloin. Että näin, mutta nyt tulee, ennen kuin jäädään tauolle, niin se tulee viimeinen jakso. Ennen kuin se jää tauolle, nyt tulee joulukuun 3. päivä, ei tule sitten jaksoa, niin nyt kannattaa olla silmä kovana ja katsoa, mihin se jää tauolle. Niin. Tämmöistä, mutta ei mun sen kummempaa, niin mä rupeen tästä pistään teille videoa ja hyvin tässä menee päivä ja tommosta. Ja heti kun mä tulin, niin mä join kahvit tossa heti 5 jälkeen, vetäsin iltakahvit, kun aamuna vedettiin ne silloin, ne aamukahvit, ja mä en koko päivänä sen jälkeen, kun mä ne aamukahvit luikasin naamariin, niin sen jälkeen mä en juonut kahvia koko päivänä, että heti 5 jälkeen mä, vai mitä se kello oli, kun mä tulin kotiin, niin silloin mä vetäsin vasta iltakahvit. En koko aikana juonut yhtään pisaraa kahvia. Vasta illalla sitten join kahvia, että näin. Kahvin juontia vähennetty. Näin. Sellaista, mutta ei tässä meikäläisellä sen kummempaa, niin oikein mukavaa maanantain loppuiltaa kaikille. Ja kohta se joulukuu hiipii tullessa ja alkaa joulun odotus kohta. Että odotatko sinä jo innolla, että joulukuu tulee? Ja tämmöistä. Mutta ei meikäläisellä sen kummempaa, niin oikein mukavaa loppuista maanantain loppuiltaa. Tasapuolisesti kaikille, näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Täytyy ottaa se pesukoneen kanssa selfieitä. Mutta ei tässä muuta, näihin kuvia tunnelemiin.